PSS:n Timo Iivonen tänään lähti kausi käyntiin Hollolla urheilijoita vastaan. Minkälainen maku jäi pelistä? No pelithän on kyllä niitä mitä varten täällä sitten viikot käydään ja treenataan. Että kyllä niin peli sytyttää aina ja varsinkin tälleen kesän jälkeen niin pääsee taas niin tosi toimii niin sanotusti. Niin kyllä se sytyttää ja kiva oli pelata. Loppujen lopuksi peli oli aika tiukka. PS joutui pelaamaan aika paljon alivoimaa. Kerro vähän pelin kulusta. Niin kyllähän se varmaan niin meni, että alku jaksettiin olla mukana, mutta voi olla, että siinä sitten ehkä pikkasen hyydyttiin kaverin vauhdissa ja se yleensä tuottaa sitten niitä jäähyjä ja sitten jäädään vähän alakynteen, mutta kokonaisuudessaan niin ekaksi peliksi niin mun mielestä meiltä ihan semmonen hyvä ja tällä treenimäärällä tosissaan, että muutaman kerran ollaan sitä treenattu, mitä niin halutaan kauden edetessä tossa niin kehittää ja tuoda tuohon peliin, niin siihen nähden mun mielestä niin pelattiin ihan niin kuin hyvä peli. Että ei. Kiva oli pelata ja nyt on niin sanotusti pellit avattu, että tästä on hyvä jatkaa. Teidän viime kaudesta tutulla tehokkaalla ketjulla Iivonen, Mäki, Nurmela oli hyviä tontteja, mutta ei tullut kuin 1 maali. Erityistä syytä löytyykö siihen? No ne taisi tulla taas vielä väärälle jätkälle. En mä tiedä. Niinhän se on, että vissiin 10 paikkaa tarvitaan siihen yhteen meikäläisen maaliin. Niin onneksi niitä paikkoja nyt sentään tuli. Ainakin siinä alussa, että Nurmela 10 nyt vähän sit sekoitti sitä, että jouduttiin vähän muokkaa sitä omaa juttua, mutta paikkoja tuli. Saatiin muutama maali tehtyä. Ihan siihen nähden taas niin tässä kun verestellään vähän aikaa vanhoja, niin eiköhän se sieltä löydy se viime kauden tehokkuuskin sitten sitä kautta. Ja kyllä ihan kiva oli jätkien kanssa taas pelata. PSS:n miehillä oli tänään leiripäivä. Mitenkä päivä eteni? No ihan kivasti, että varsinkin että on uusia jätkiä tullut mukaan remmiin, niin oli semmonen pieni kisailu aamupäivä tossa meillä tuolla salibändin parissa ja todella niinku kiva tässä niinku saunaa jatketaan tästä pelin jälkeen, niin kiva lähteä tutustumaan uusiin jätkiin ja niin kentällä kuin kentän ulkopuolelle, että ollaan tosissaan tässä nyt pari viikkoa vasta niinku oltu salissa sillä nipulla, millä lähdetään niinku kauteen sitten tosi toimii, niin tosi kiva, että saadaan semmoista mukavaa yhdessäoloa, että ei se ole aina sitä pelkästään arkista purtamista, että nämä on mukavia, kivoja tapahtumia tämmöiset. Otanta on aika pieni, vasta 2 peliä takana tällä kaudella, mutta osaatko sä yhtään kertoa, että millaiset tuntuu lähteä tulevaan divarikauteen? Tosi vaikea vielä sanoa, mutta jos tosissaan saadaan sitä, mitä valmennus haluaa tähän ajaa ja viime kauden vanhat jätkät saa samanlaisen driven päälle ja uudet vahvistukset, ketä tähän on tullut, niin pääsee jengi hyvin sisään, niin todellakin taistellaan niin kuin ketä vastaan tahansa aina niin kuin voitosta ja ihan missä päin Suomea tahansa. Että hyvältä niin kuin tuntuu ja niin kuin kuulostaa, näyttää. Tuntumasta vielä vähän lisää. Mailla toimittaja on vaihtunut tälle kaudelle. Miltä tuntuu pelata Salmingin mailalla? No se on tässä Porvo-aikoina niin vaihtunut muutamaan otteeseen. Ja aluksi se aina tietenkin kismittää, mutta tuttu, turvallista joutuu vaihtamaan, niin eiköhän se tässä on vielä kuukausi aikaa ja en mä usko, ei se nyt välineestä voi olla kiinni, että kyllä siitä pitää syyttää miehiä, ei syytetä välineitä. Aivan siis loistavaa tavaraa on. Mitä voidaan odottaa Timo Iivoselta tulevalla kaudella? No en tiedä, vähän nyt vaan joukko, että pystyisi auttaa parhaan mukaan. Että mulla on oma rooli ollut, että meidän kenttä on aika roolitettu. Että sillä jos päästään pelaamaan samalla lailla kuin viime kaudella, niin maaleja tietenkin tsemppii tahtoa, semmoista niin kuin sytyttämistä. Että vielä kun ukko sai sitten sen niin kuin hyvän kuntoon, että jaksas painaa sen 60 minuuttia tuolla kentällä niin kuin täysin. Ja kyllä
kyllä mä nyt iteltä odotan, ei niitä tehoja ja sillä tavalla, mutta että sais annettua aina kaikkensa kentällä ja sitä kautta joukkojen menestys voittaisi. Ja se on se suurin, mistä niinku itse saa sitten kipinää, kun näkee, että muut nauttii ja joukkue voittaa. Ja niinku voitoistahan tässä niinku aina pelataan ja ne ruokkii ja ne vie eteenpäin ja ne tiivistää tätä joukkuetta. Niin saataisiin hyvä joukkuehenki tuohon ja sitä kautta niin hyvä drive. Selvä. Sitten vielä vähän kevyempi kysymys. Sä menit hiljattain naimisiin. Miltä avioelämä maistuu? No sitä on tässä kysytty matkan varrella, mutta mä en ole huomannut vielä oikein mitään eroa. Tuommoiseen normaali elämään ja avioelämään. Ei, samoilla päivärutiineilla on menty tässä kuin ennenkin. Mutta ihan kiva. No, mutta tosi paljon onnea avioitumisen johdosta ja kiitos haastattelusta. Kiitoksia.